Hirvi. Hampaaton läski on syömässä via pissa resso. Pöllö et pesto. Tuossa minä sen ihan itse tuolla mikrossa lämmähytin. Sen ruvethanpa sieltä leikkaamaan palaa. Täällä on taas näitä himpskatin aurinkokuivattuja tomaatteja. Mistä minä en pidä kyllä sitten ollenkaan. No, otetaanpa siitä. Sitten pitää antaa vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Kyllä se vaan palaa. Itse kyllä menee näin kuumaksi aina, vaikka oli alle tuon ajan, mitä paketissa luki. No. On tää ehkä aavistuksen parempaa, mitä se margareetta oli. Mutta ihan yhtä sitkeä nämä pohoja täällä kyllä on. On miten mauttomia kyllä nämä. Tästä oikein tuota pöllön makuakaan tulee. Ei kyllä nyt vakuuta nämä ollenkaan. Tuohon kyllä pitää pissan päälle pistää. Mulla on täällä tätä roihun liian hirveellistä soosia purrukassa. Tää pitää kyllä pistää makua antamaan. No heti parempana. Kyllä se vaan on hyvä soosi. Pitää toi aurinkokuivattu tomaatti tuosta. Joo, en mä kyllä tätäkään pissaa kyllä voi suoritella ostamaan. On kyllä suuri pettymys. Ei 160 grammaa vaan ja ne oli kyllä suht tyyriltäkin vielä kaiken lisää. Nyt ei kyllä hinta ja laatu kohtaa sitten pätkääkään. Ihan hyvä, että minä nämä testaan, ei teidän tarvitse rahoja tuhlata. Näin, kun nämähän toi jotain uutuustuotteita hyllyssä. Ostakaa vaikka pilluspanopissaa. Sekin on miljoona kertaa parempaa kuin tämä. Näin, sinne meni.
No, tämä oli aavistuksen parempaa kuin edellinen, niin tälle annethan arvosanaksi 1/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän niin punaista maitoa. Oi. Tekipäs se höpö. Noin, iloista päivää kaikille. Se on moro.